Koho. Vielä tulee kiekko Maalahdelle. Maalahti. Koho. Loistava siirto ja Ville Koho painaa mailan väliin. Ja Saipa johtaa 2-0. Ja tämä on ylivoimamaali. 13 sekuntia jää Wilsonin rangaistusta jäljelle. Joten se oli kyllä, se oli komeasti haettu paikka. 50 sekuntia rangaistusta jäljellä. Koho kääntää tällä kertaa keskustaan. Kaksonen. Kiekko pyörii. Kaksonen ja aivan tyhjää maalia tarjolla. Ja Jonathan Tanus viimeistelee tämän illan toisen maalinsa. Ja nyt sitten Kalpa on hätää kärsimässä. Ja Saipa iskee illan toisen ylivoimamaalin.